Numero 9 Sten Johan, Veeti Ylitalo, 8 Symphatil Shadow, Anni Kuusioho. 7 Ferdi Flitt, Fia Espo, 6 Hakalan Melodi, Maximilian Suda. 5 Nypol, Erika Koskenvalta, 4 Wild Rosebud, Demette Koivisto, 3 Anjala Naissilla, Iida Kataisto, 2 Sammallisen Ilari Jerry Rauhas ja 1 Kangyang Amv, Jääbruder ja Matilda Korpi. Valmis. Yksi. Kaksi. Lähtö palautetaan, lähtö kuusi on valmis. Yksi, kaksi, aja. Lähtö hyväksytään hieman kiemurille, mutta ravilamatkaan yksi Kangyang Av, Jääbruder ja Matilda Korpi. Sitä lähti 40 metriä taempaa, 3 Valjakkoa, 2 Sammallisen Ilari Jerry Rauhas lähimpänä, sitten 3 Anjala Naissilla Ida Kataisto ja 4 Wild Rosebud ja Mette Koivisto. Seuraava paalu oli sitten 60 takamatkaa kärkeen ja 5 Nypol tulee näistä ensimmäisenä. Nypol eilen täällä Vermoorenalla voitti yhden lähdön. 7 Ferdi Flitt tulee sen kannoilla, sitten 2.8 Symphatil Shadow ja 6 Hakalan Melody. Sitten 9 Sten Juhana ja myös muita kiinni. Sten Juhan eilen kakkonen siinä Nypolin voittamassa lähdössä. Tänään takamatkaa 100 metriä ja sitä on lähdetty kuromaan vauhdilla kiinni enää 70 metriä tässä vaiheessa. Ensimmäisten satojen metrien jälkeen. Melko tiivis nippu. Ensimmäisen karteeseen Reinsetin nimikko lähdössä 9 Shetlandin ponia on matkassa ja näyttäisi siltä, että kaikilla on vielä avain tässä ihan menestymisen saakka. 1 Kangyang Av, Jääbruder ja Matilda Korpi on kärjessä. Sitä on kuitenkin tavoitettu. 2 Sammallisen Ilari Jerry Rauhas etenee siihen tuntumaan. Kolmantena kohti takasuoraa puolestaan taittaa numero 3 Anjala Naissilla. Sitten 5 Nypol on noussut sijalle 4, tahtoo uusia eilisen voittonsa sijalle 5. Puolestaan noussut 7 Ferdi Flitt, sen kannoilla puolestaan 4 Wild Rosebud ja nyt 2 Sammallisen Ilari Jerry Rauhas etenee kärkeen, kun ollaan takasuoralla. Sitten tulevat puolestaan 8 Symphatil Shadow tällä hetkellä sijalla 7, takanaan 8. Kun on avauspuolikas, mentiin 3.26.2. Siellä hännillä parantelevat tosiaan asemia. Nyt 9 Sten Juhan ohittaa numeron 6 Hakalan Melodi.
Päätöspuolikas on pikkuhiljaa käynnistymässä tähän kuudenteen lähtöön, niin sen käynnistää numero 2 Sammallisen Ilari ja Jerry Rauos. Tämä 3-vuotias Ruuna avasi Turussa heinäkuun alussa uraansa voitolla ja havittelee tässä toista peräkkäistä täysosumaa. 1 Kanjan Aave Jääper Uuder on kakkosen, mutta jäänyt nyt parikymmentä metriä, sillä Sammallisen Ilari on vauhdissa. Reppi eroa muihin askel askeleelta, eikä tällä hetkellä näytä oikein uhkaajia siihen lähelle ilmestyvän. 3 Anjalan Naissilla on siellä 3. Sitten 5 Nypol siellä 4 ja 5.7 Freddy Flitt asemiaan parantelee hänillä 9 Steen Juhan nousemassa 6. Mutta kärjessä vetää 2 Sammallisen Ilari ja Jerry Rauos semmoista kyytiä, että haastajat ovat jääneet jo muutaman 10 metrin päähän ja Sammallisen Ilari kartuu loppusuoralle ylhäisessä yksinäisyydessään. 1 Kanjan Aave Jääperuuder on kakkosena ja että kakkosmatsi on muutenkin erittäin tasainen. Rinnalle kääntää 3 Anjalan Naissilla, sitten 5 Nypol sekä 7 Ferdi Flitte haluavat vielä mukaan kolmosmatsiin, mutta voitosta ei näytä tulevan minkäännäköistä vääntöä, kun on 100 metriä matkaa maaliin, sillä 2 Sammallisen Ilari pystyy tyylittelemään Vermo Areenan loppusuoralla. Jerry Rauos nautiskelee viimeisellä 100 metrillä 1. Kanjan Aave Jääperuuder pitää kiinni kakkosijasta niin sitkeästi ja 3 Anjalan Naissilla tällä hetkellä 3. Hyvä yleisö, helppoon voittoon tässä 6. lähdössä 2 Sammallisen Ilari ja Jerry Rauos. Viimeiset 500 metriä tultiin 3.03.0, lähdön 7 esittelyyn. Nyt aikaa 10 minuuttia. Voittajaksi vahvistetaan 2 Sammallisen Ilari Jerry Rauos. 3.02.4 oli voittotulos. Esittäytymässä 6. lähdön reinsetin nimikkolähdön voittanut 2 Sammallisen Ilari. Mirva Kinnunen on kasvattaja ja Marianne Raussi Haminasta omistaa Jerry Rauos valmentaa ja ohjasti 3-vuotiaista Ruunaa. Toinen startti, toinen voitto 3.02.4 eli voitto tulos ja varaa näytti jäävän kyllä ihan kilometritolkulla, joten mielenkiinnolla seurataan tämän 3-vuotiaan kehittymistä. Voittajaa on onnittelemassa Michael Sauer perheineen. Ja näin voittajahaastatteluun saapuu lähdön 6 voittaja Jerry Rauos. Annetaan vielä raikuvat aplodit. Kiitos. Onneksi olkoon Jerry. Aika helppo ja vaivaton voitto sulla. Vasta 3-vuotias poni, jolla 2 lähtöä takana ja molemmista voitto. Mihin sä uskot tämän sun ponin riittävän tulevaisuudessa? No kyllä mä uskon, että tämä kehittyy tosi pitkälle, että tässä on paljon lahjoja kyllä juoksijaksi. Miten pitkä yhteinen taival teillä on takana? No viime syksystä mä aloin opettamaan tätä ja siitä asti treenaillut. Eli on ollut hyvin menestyksekäs taival tähän asti. Millainen poni tämä on ajaa? No se on vielä vähän sellainen kiemurtelija, mutta kyllä siinä vauhtia on tosi paljon. No se me nähtiin. Paljon tsemppiä tulevaisuuteen ja valtavan suuret onnittelut vielä. Kiitos paljon.
Ja näin kunniakierrokselle saatetaan lähdön 6 voittajaa. Sammalisen Ilari ja Jerry Rauos, annetaan vielä raikuvat aplodit.